Mä oon Markus Kemppainen, mä oon miesten edustusjoukkueen fysioterapeutti. Mä olen 12 vuotta sitten urheiluhieroja koulun käynyt sitten kävin vielä ton fysioterapeuttilinjan tuolta ammattikorkeakoulussa. Ja sitten minä olen itseäni kouluttanut erilaisten kursseja ja tämmöisten pienempien koulutusten merkeissä, mutta siinä on mun koulutukseni ja tittelini. Mä oon itse pelannut jalkapalloa ehkä 3-vuotiaasta saakka aina jonnekin inttiaikoihin ja sen jälkeen ihan höntsäillyt. Mutta fysioterapeutti jalkapallon parissa niin vuodesta 2017 niin on ollut mukana tässä Tepsin toiminnassa. Mä oon pelannut Tepsin junnuissa silloin 2000-luvun alussa ja sitten sen jälkeen Obu IFK:ssa ja sitten tosiaan ihan höntsämielessä. No itse asiassa vähän sattuman kauttakin. 2017 mä olin suorittamassa mulla oli viimeinen harjoittelujakso edessä ja silloinen fysioterapeutti Mikko Tulonen niin kysyi, että haluaisin mä tulla jeesaamaan häntä ja sitä samalla saada siitä sen viimeisen kurssin ja toisaalta sitten ajunnut tarvitsi silloin semmoista tietynlaista vähän niin kuin fysiikkavalmennusta tai ylipäätään niin kuin fysioterapeuttia auttamaan siihen ympäristöön ja 2017 kesällä mä toimisin ajunnujen kanssa ja loppukesästä niin sit siirryin auttamaan tähän edustusjoukkueeseen apufysioksi tai oppipojaksi tai miksi teikinä haluukaan itseä siitä kohdassa kutsua. No enimmäkseen, tai ehkä sen pää mun toimenkuvani on tietysti pikkuvammojen hoito, tsekkaus, tarkastus, mutta silloin kun pelaaja loukkaantuu, niin pelaajan kuntoutus siitä ensimmäisestä päivästä niin aina siihen, kun pääsee takaisin pelaamaan ja treeneihin mukaan. Ja tietysti vahva yhteistyö päävalmentajan ja fysiikkavalmentajan kanssa, mutta ehkä semmoinen tiivistys, niin pelaajan kuntoutus ja vammojen, pienempiäkin vammojen hoito. No, mä teen Tepsin ohella myös toista työtä, tai siis toimin muuallakin fysioterapeuttina, niin mä oon täällä joukkueen mukana suurin piirtein joka toinen päivä, ja sitten tietysti pelit, mutta aamulla kopille, ja hoidetaan täällä hommat, ja sitten lounan jälkeen niin toisiin töihin sitten tuonne yksityiselle puolelle. No varmaan ainakin sen takia, että mä liikun vähän semmoisella harmaalla alueella valmennuksen ja pelaajien välillä. Mulla on koppikin just symbolisesti siinä niin kuin molempien huoneiden välissä. Pelaajat voi tulla juttelemaan mulle semmoisista asioista, mistä ei ehkä välttämättä halua mennä valmennukselle sanomaan suoraan. Ja sitten taas toisaalta silloin kun tapahtuu loukkaantuminen, niin on tärkeää, että joku ottaa sit saman tien homman haltuun ja osaa neuvoa, miten tehdään niin kuin ensihoidot ja millaisilla harjoitteilla ja millaisilla niin kuin toiminnalla niin päästään mahdollisimman nopeasti takaisin kentälle. Et siinä nyt varmaan voisi olla muutama tällainen esimerkki. No hän ei ole niin paljon meidän mukaan joka päivä, mutta hän on sellainen isähahmo kyllä, kun hän tulee koppiin. Hänkin heittää läppää ja jakaa tarinaa kaikkien kanssa. Et ihan mukava ukko. Kemppes on hauska ukko, hauska kaveri ja erittäin hyvä fysio kyllä sit kentällä. Fysioterapia on tärkeää sen takia, että tietysti kun tehdään oikeita asioita, niin välttämättä ei päädytä sinne loukkaantumistilanteeseen, mutta sitten toisaalta myös sen takia äärimmäisen tärkeää, että monesti varsinkin urheilun ulkopuolella, niin ehkä vammat, varsinkin pienet vammat jää kokonaan kuntouttamatta ja sitten ne tuppaa monesti uusimaan. En tykkää käyttää välttämättä ennaltaehkäisy-sanaa, mutta kuitenkin tiettyjä asioita pystyy vaikuttamaan. Fysioterapia on siinä erittäin oleellinen osa, mutta sitten toisaalta myös se, että
miten vamman kanssa, niin miten silloin pitää pystyä toimimaan ja miten voidaan progressoida, että päästään takaisin kentälle. No, melkein päivittäin, että vaikka mä joka päivä välttämättä ole täällä fyysisesti, niin tulee aina soiteltua melkein päivittäin ainakin ne pelaajat läpi, ketkä on ikään kuin just loukkaantuneena tai on saanut iskuja. Monesti aina treenin jälkeen tulee viestejä, vaikka mä paikallakaan, että nyt kävi näin tai nyt sattuu tuolta. Ja silloin tietysti ollaan aktiivisesti yhteydessä, mutta sitten taas niinä päivinä, kun mä olen täällä, niin alkupäivä menee loukkaantuneiden kanssa ja sitten treenien jälkeen niin kopilla hoidetaan niitä pienempiä vaivoja sitten. Markus, se on tosi tunnollinen ja hyvä fyssari minun mielestä. Tuntuu, että se ottaa, jos ei se tiedä jotakin asiaa, niin se ottaa selvää ja aika paljon sillä on tietoa. Urheiluvisoissa ihan ylivoimainen. Tuntuu, että aina kun tulee urheiluvisaa, niin se voittaa sen. Sinänsä ärsyttävä kaveri. Ei, se tosi mukava.